pitkästä aikaa tehdäänkin tämmöinen ruokavideo taas tähän väliin. Kun saatiin sitä kuultu, että ahvenia, niin nyt tehdään kalakukko. Ihan perinteinen savolainen kalakukko, kuorikukko. Minä olen luvannut tämän kukon tehdä, kun Ari ei tätä tie, niin minä tien tämän nyt sitten. Eli tänne pannaan vettä. Sitten tähän pannaan suolaa. Sitten vehnäjauhoja. Minä olen pyytänyt nuo kalat tuota ilman vastaa tuosta tekopuolesta sitten. Siinä ahveni on semmoinen reilu 70 kappaletta ja ne on tuota nyletty kaikki, niin on aika hyvää näköistä. Tämmöisiä. Just passelin kokoisiakin. Ei jää kovia ruotia. Sitten kun tuntuu sille, että ruisjauhoja on riittävästi, niin sitten voisulaa kipataan viimeiseksi tänne. Paljon sulla suunnilleen oli sitä voita? Siinä on desin verran sulatettuna. Niin kyllä. Poikkeeko se, minkä verran leipätaikinasta tuo? Ihan samat aineet. Niin joo. Paitsi tässä ei ole hiiva. Tää ei tule hiiva ollenkaan? Ei laittanut. Tietysti hiiva olisi vähän sitä kuohkeammaksi tehnyt sitä. Sekin on makuasia, laittaako vai ei. Että... Niin se ei välttämättä ei tarvi. Ei ole. Se on tämän näköistä. Mikä nyt on taikina valmis? Annetaan se vähän aikaa siinä levätä. Ja... Nyt taikina on levännyt sen 10-15 minuuttia, niin nyt ruvetaan sitten kaulimaan sitä. Tämä kalakukkohan on tarkoitus paistaa tuota uudelämmitettävässä uunissa. Nyt vähän pikkusen pelottaa, että tuliko liian paljon lämmitettyä uunissa. No 270 on uunilämpötila. Aukastiin kuitenkin tuo peltti, että se vähän viilentyisi. Tuosta taikinasta pienpala jätettiin sitten siihen korjausta varten. Jos rupeaa kukko vuotamaan, niin se onhan paikkailla sitä. Sillä ei ole kaikki tuossa sitä taikinassa. Suurin piirtein sentin vahvuiseksi. Vahvuiseksi tämä pohja ja sitten tuota, reunat vähän ohuemmaksi, kun ne jännetään tuohon pian. Se paremmin tarttuu toisensa siis sitten. Ne en edes muistakaan milloin viimeisenä itse tehtyä kuorkukkoa. Patakukkoa kyllä on syönyt, ei ole pitkäkään aikaa, mutta tuota, ihan kuorkukkoa ei ole tullut itse tehtyä. No niin, siitä se lähtee.
Nyt siinä on ne kalat ja... Mitäs näitä? Tässä joku kuvun aikaa pitää katiskoita lammessa tai järvessä, missä pitääkin, niin se on varmaan kalasuonti. Ja näistä on ne isommat ahvenet, me paistettiin ja syötiin. Tässä on vaan ne pienemmät nyt sitten. On siellä joissakin varmaan jotakin isompia. Eli pohjalle muikut ja sitten silarat. Ahvenet. No, ahvenkukko. Eli... Ei muikkukukko. Niin. Eli pohjalle pannaan ensin ahvenet ja sitten tää siankylki tähän väliin. Veitkö sä sitä pekonia laittukaan sinne? No pitää katsoa, että laitanko sitten. Eikö se aika rasvasta tähän tukilla on tuokin kylki? On. Ehkä kyllä sitä aika paljon tulloa sitä kyllä. Pekonista tulloa makua. Ja niin, sitten no, joka on... kerroksen suolaa. Ja sitten taas kalakerros. On tässä kuitenkin enemmän kaloja kuin kaupan kukoissa. Ripsataan tänne väliin vähän riisiä, että se kerää kosteutta pois. Puuroriisi olisi parempi, mutta kun ei nyt olluna, niin... Eikö se ole kuin riisi kuin riisi? Niin, nämä kikkeleet pois. Niin kuin eihän se muuta tarkoista ole, kun se kosteutta ottaa. Kyllä. Joo. Yksi, kaksi, kolme. Tässä on vesi herahtaa kiele jo pelkästään, kun katsoo tuota. Mitä se on sitten, kun se on palaamassa. Mutta siihen menee aika ennen kuin sitä päästään syömään. Ei ole hetkessä valmis. Kuosa pitää olla suoloa, että se maistuu hyvää. Joo, sehän se lapsi. Ja sit... no, nyt alkaa sitten se keittäminen. Siinä kun se on noin ohut tuo taikina, niin siinä on se vaara, että se rikkoutuu. Liian pieni. Vähän liian pikkinen. Mutta onneksi meillä on sitä taikinaa. Veikas, kun sä liimaat sen sitten. Veikas. Tätä vaan katellaan ja laitellaan, että on kaikki saamat kiinni. Sitten laitetaan uuni. Ja sitten katellaan, että ei vaan missään reikiä olisi, mistä se pääsee vuotamaan. Niin siinä meillä jäi kuitenkin paikka-ainetta. Kyllä joo, että sitä pitää sitten...
katsoa, että jos se vuotaa, niin paikkaan. Mitä se on sitten, jos se vuotaa, mikä vaara siinä on sitten? Siitä tulee kuiva. Niin, se rupeaa kuivamaan. Pitää sanoa, että oman kukonkin viimeksi, kun on tehnyt tällaisen, niin varmaan 30 vuotta on aika. No on aika pitkä aika sitten. Äitin kanssa aina tehtiin kukkoja. En aikaa, se on aika yleistäkin, että tehtiin näitä kukkoja. Ja kuorikukkoja. Niin, kyllä, kyllä. Noniin. Mutta sen takia, kun patakukko, mihin ei tule ympäri kuorta, niin se on paljon helpompi tehdä. Kun pitää vaan pattaan laittaa kalat ja lihat ja sitten se kuorvaa sen pian, niin se on siihen. Eikä välttämättä tarvitse laittaa sitä kuortakappialle, jos pitää vaan kanne siihen, niin silloin se on ihan sama asia. Nyt se on siihen. Sanonpa, että aika iso kukko tuli. Hyvä kokoinen kukko, ihan. Sua syyvä koko ensi viikon. No niin, joo. Mutta seuraava sitten uuni. Kyllä. Monta tuntia se pitää uunissa olla? No, kovassa lämmössä, eli semmoinen 250 astetta, 45 minuuttia tunti. Ja sitten pitäisi olla pienemmässä asteessa, niin sitten semmoinen 4-5 tuntia. Niin joo, et se vähän. Että se oikein kunnolla muhii ja pehmii kaikki. Et ehkä tuossa nyt on kello tulokaa. 9 aikaan piästään iltasella syömään kukkoa. Joo, se lepää aika pitkä iltaruokaa. Siinä vielä lähikuvaa kukosta. Se on pellillä. Varmaan tuo uuni pitää laittaa tuo sähköuuni ritillä tuonne alle, että se ei ole ihan suoraan arinaa vasta, kun se on kuitenkin niin kuuma. Että ei rupea palaamaan tuo pohja sitten tuosta kukosta meinaa. Mikä nyt laitetaan se kukko sinne uuniin? Eli kyllä on siellä. Ritilikko on tuolla alla, niin se ei kuumene liikaa. Ja nyt sitten tunti. Tunti ensiksi. Sitten katsellaan. Tunnin päästä katsotaan tilannetta. Nyt on kukko ollut sen tunnin siellä uunissa. Nyt otetaan sieltä pois. Tää lämmitys. Jossakin on reikä, kun tullut tänne estettä siitä. Mutta ei kyllä. Onko se jotain pohjassa sitten? Pohjalla se on. No eipä mitään. Pannaan pojellaan veivinpaperia, folioa ja peitellään. Ja takaisin uuniin. Niin. Se. Vuorataan sitten leivinpaperilla ensin. Sillä on tarjolla tuo voliopaperi siinä päälle. Ja tuo estää se, että se ei kuiva liikaa. Se on hankala laittaa, se on niin kuuma. Nyt se on paketissa kuin joululahja. Nyt laittaa se takaisin uuni ja nyt se saa sitten muhia siellä. Nyt on kukko ollut uunissa se 4 tuntia peiteltynä, eli siellä on se leivinpaperi ja voliopaperi. Nyt laitetaan poikki ja katsotaan miltä se näyttää. Tältä se näyttää nyt, kun otettu uunista poikkeen.
Sitten seuraavaksi se kierretään pyyhkeen sisse. Kyllä kierretään tuohon leivinpaperiin sisse. Pyyhkeen sisse ja sinne sapolla sitten. Muutama tunti. Niin, muutama tunti. Sitten se on niin valmis maiseltavaksi. Nyt on kukko siinä niin sanoksen kapaloituna. Eli siellä alla on leivinpaperi ja sitten siinä on se voliopaperi ja sitten on tuo viltti vielä. Eli tuossa saa nyt hautua. Kuoresta pitäisi tulla sitten hyvän, ei liian kuiva eikä raskasta. Pehmeä. Sanoo kukon tekijä. Nyt on kukko paistettu ja se on yö yli ollut tuossa kääreessä ja nyt aukaistaan ja katsotaan miltä se näyttää. Aiku hyvän näköistä. On. Ainakin on pehmyttä ainakin. Kalat on kypsynä hyvin. Tää on pohja kova. Sitä voi ruveta syömään kuin leipä. No niin. Nyt vaan voita ja jäätä kohti.